No niin, nyt. Heti pitää mennä täydellisesti, muuten tapetaan. Se, joka ei ole täydellinen heti, tapetaan. Tää on vielä tuulen viemään. Siinä on aika iso ero jotenkin dramatiikassa tossa pelissä. Siinä on enemmän sellainen... Laitetaan... Voidaan laittaa vielä toi standeja. Voisi laittaa vielä yhden pellin lisää. Sonnin selässä. Niitä... Voi ottaa päälle sitten. Mutta onks nyt niinku soundissa joku vika? Ei periaatteessa. Onks toi aika makea? Kiva särö ja jopa vähän tollaista hamukkaa sotkettuna. Sitä tästä niinku haettu. Joo, aika kiva. Sinne biisiin tuli nyt kaikkia höpinöitä sitten, että se on vähän niinku sun syy. Ajaa. Mä en nyt tiedä, onko tää salajuoni vai teiks mä oikeesti virheen. Se joudut vetää uudestaan 4,5 minuuttia. Tällä kertaa hiljaa. Niin, piharustakaan tambureillista tai muuta. Nyt tulee! Noniin. Start running! Feel the power! Sense the rhythm! See your prey! Adrenaline! You get the rush! The chase is long, but it's more fun than deep King, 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 you are the king. Täällä pystyy vaan vaihtamaan. Tää on vähän niinku semmonen juna. Niin. Vaan lähtee eri. Hei, nyt. Skedetään. On korja, on hännännypykkä. On korja, on hännännypykkä. Jos siellä ei ole... Ai se onko se video? Hei, olen Petri Pottonen, 21-vuotias, en opiskele mitään. Emme tee levyä, ei ole yhtään uutta biisiä. Kaikki menee hyvin. Mä hommaan töitä, Sampo muutti meille. Ja Petri, mites toi teidän levy? Onko uusia biisejä tullut? Meneekö hyvin? Menee tosi vittu hyvin. Opiskelet se jossain? Mä opiskelen. Onko se töissä? Kesätöissä? Opiskelen IT-alalla ja levynteko menee hyvin. Meillä on 100 uutta biisiä. Niiden nimi on Tom ja Jack ja Michael.
kirjoittaa, mä teen sydämiä. Se pilais mun kirjeen. Mut kyllä mä vähän kirjoitankin. Joo. Auttakaa mua, tää kuulostaa ihan typerältä. Mä ehdotan Ribs. Joo. Mä ehdotan Teach. Kids. My heart is beating in a jar. Mä ehkä haluun tuntua. Onko se paha? Ei. Millä synällä ja millä soundilla? Mikä? No täällä. Mikä? Mitä me nyt tehdään? Bufferi, saaks mä vetää? Vaihtaa parametrin numeroa, niin sit saa näitä niinku muutettua, sieltä saa noiseekin, noiseleveliä. Noise ja paraja. Tehdään silleen, että soitat eka, kun se tulee 4 kertaa. Soitat ekalla kerralla vaan sen ton, eiku mikään niinkaan. Ja sitten tokalla kerralla otat siihen ton. No sitten soitat sen loput 3 kertaa niitä molempia. Ja sitten vielä otetaan eri nauhalle, niin jos se saa vielä korkeammin. Sitten joka kerta sen tulisi 1 lisää. Joo. Otetaan vielä. Siis mennäänkö seuraavaan säkeistöön vai sama? Mitä? Ja toinen ruma ruoka. Eikö syödä tuon? Oi kamala. Se näyttää siltä, että se olisi voinut löytyä täältä jostain. Tämä on herkkä.